Sareen asettuu rankkari ja sitten vetämään. Seuraamme nyt tilannetta. Tällä hetkellä ja no niin. Hyvin on tullut Nipakoskella nyt sitten peliä, on karvannut hyvin tuolla tosiaan keskialueella ja eikä anna palloa nyt sitten ollenkaan pois, että aktiivista peliä. Mitä tekee sitten? Ai! Mitä tekee Levijoki? Siellä on nyt sitten Koivisto ja Kaski tällä hetkellä tuplaamassa ja edelleen taistellaan. Siellä on nyt se Nadasi pallossa ja tuottaa sitä Koivisto tällä hetkellä. Ja sieltä tuli pieni rike ja Tepsille sitten vapaari kulmasta. Ja sitten päästään vetämään. Oi hieno syöttö. Ei pääse vaan nyt sitten Petrus Puotanen heittää sitten vasemmalta hiuksen hienosti ohi, mutta Ahonen poimii palloa ja lähtee siihen kantille, mutta ei menettää pallo. Ja näin tulee siihen sitten Höglund ja ottaa pallon pois, mutta ei. Sareni saa sen pallon ja Sareni vetää vasempaan raa. Pääseekö nyt sitten tuikka siinä sitten, on kaksi tuikkaa tällä hetkellä kentällä. Siellä on nuorta ja vanhempaa tuikkaa. Ilmeisesti ei ole kumpikaan veljeksiä toisillensa. No niin, nyt sitten Tepsi pyörittää ja sieltä loistava syöttö sinne maali edustalle. Koivisto tekee maalin. Hienosti tulee Koivisto, kyllä taitava pelaaja on kyllä kyseessä. Ja tämä Kajaanin poika, joka nyt on lähtenyt opiskelemaan tuonne Turkuun. Ja jälleen Kaski pallossa heittää sitten Vuodista. Mitä tekee Vuodista, saa takaisin Kaskelle. Se on taas edelleen pallo pyörii, loistavasti pyörii sitä Lehtosen kautta. Vuodista on tehnyt kaikki kolme maalia. Nyt sitten tulee jälleen, Tepsi tulee kyllä ja sitten vetää sitä, Saivosalmi vetää ylältä. Sitten Sarenille, nyt Sareni pöllee poikki kentän, tätä tekee Sareni, antaa sitten Hentulle. Ja sitten annetaan takaisin siihen Sarenille, mutta sen verran ahasta hyvin ottaa Hietämäki Sarenilta tilat pois, eikä pääse Sareni vetämään. Hentu taistelee edelleen pallossa, nyt Tepsi tulee vaarallisesti ja loistavan näköinen maali ja maalin teki. Hyökkäjät on tiiviisti Sareni ja... No niin, Sareni saa palloja ja näin tätä Sareni kyllä osaa ja vetää toloppaa. Eikä me ees maalivahin sitten. Nosti siirtyä kahden kentän peluttamiseen kolmannen erän alussa. Ja Sareni karvaa sitten Nadasin kanssa sitä korkealta. Randeli pääsee sitten heittämään siihen sitten jo niille kaverille pallon kyllä laukauskin aikaisemmin. Tepsi taistelee ja sitten maalin tekijä on siinä. On Suhi vain pallo ja sitten Huhtala Henri heittää vaan palloa maalivahille ja Leviokki yrittää mennä jo sinne nopeena kaverina, mutta niin ei pääse. Ja sitten vetää jälleen ohi, vetää Koivisto tällä kertaa oikealta. Koivisto saa pallon uudestaan ja pääsee vetämään tarkasti kahtoo sen reijän, mikä siellä oli. Pallossa tällä hetkellä menettää pallo. Rike tapahtuu siinä ja sitten Nipakoksille vapaari. Pääseekö Ahonen vetämään? Ahonen vetää ja tolopan kautta pallo sitten tulee takaisin mukaan kentälle. Tepsi hakee vaihtoa ja ykköstä kentälle hakee nyt sitten. Nipakos karvaa nyt sitten korkealta. Pääsee Kallio mukaan. Tau hienosti tulee Tepsin keskialueelta. Ja hienosti vetää yläriman kautta palloverkottaa. Nyt sitten vatsalihasliikkeitä kolme kertaa kerkes vetää. Ja mies on kyllä kovassa kunnossa. Se olisi parikymmentä mennyt, mutta aikajana myöten. No niin, Koivisto syöttää siihen jälleen Kaskelle ja Vuoristolle. Nyt on Kaskella pallo vasta. Siellä oli... Se on Lehtonen, joka se antoi. Nyt on Koivistolla siellä vasemmalla puolella. Koivisto menettääkö pallo? Koivisto taistelee pallosta ja sen verran rikkoo, että se vapaari tulee Nipakokselle. Näin päästään sitten Sareni antaa pitkä pallo ja Sareni taiteilee! Tuomari antaa sitten peli jatkoa vaikka laitaan, mitä sattuu tuolla kulmassa, mutta niin muiset sekunnit. Koivisto pitää pallon ja se on siinä. Heittää maalille ovella vielä ja siellä! Kaski!